Sillä oli vielä jotain. No. Mason hautaan. Hautaan asti. Abilities. Ei, equip. Melkein Lucky 7 on vittu. Kuuli. Sanomasta. Ei ole mitään uutta. Ei. Hetkinen. Strengthia. No joo, itse asiassa laitetaan tuo. Kaikki mistä saa jää strengthia nostettua, niin laitetaan jo kertaa. Ei oo mitään opeteltavaa. Okei. Melkein valmis. Sitten ne vuorostaan kaikki, missä nostaa magicia. Ei mikään nosta magicia. What the fuck? Tuo nostattais. Mihin se nostaa? 3-6. 3-6 ja... 3-7. Nice. Joo, tuu. Tuo nostaa tässä kaikkia muita statseja hyvän määrin. Evade 2-1. Joo? Let's do that. Kai me oltiin opittu. Joo, oltiin opittu. Spirit. Bonus. Strength. No, evade ja se nostaa tässä kuitenkin. Laitetaan se. Olisiko meillä mitään mitä equippaa? Equippailla. Bird Bookstone Devil. Man. Add status. Effect when your attack. Niin jos oli tuo. Prevent stop. Darkness. Tuo kannattaa pitää kyllä, mutta... Autopotin! Hei! Mieluummin jotain muuta. Book killer? Jos muistaa oikein, mitä siellä oli tulossa. Mitä siellä on tulossa? No... Equipataan Bug ja Devil Killer nyt vaikka alustavasti. Ei, kyllä se oli Devil. Oliko? En hitto muista. Ihan sama. Chemist, what do you do? Medical items. Lululuppu. Levels up faster. Better than freeze heat. Abilities faster. Stop. Potion. Ja confusion. Silence. Sleep. Poison and Venom. Redwall. Petrify, petrify. Mikä tuli? Se oli, joo. Okei, jos auto potion ja level upin laittais. Ja sitten ei muuta oikeastaan voidakaan laittaa. Joten näillä mennään. Ai niin, mä en ole Jessille kahtonut vielä yhtään mitta aktivoin. Herp derp. Auto potion, jelly, antibody, ability up. Level up! Sleep. Silence, ehdottomasti tuo pitää olla. Poison and Venom. Otan tuo pois ja... Goddammit, se ei riitä. Joo. Vaikka noinpä. Sitten... Oh, autoreken! Holy shit! Sehän me laitetaan päälle. High tide. Joo. Kyllä. Näillä mennään. Ja mitä mä olen tekemässä? Ehtimässä sitä routea tonne ylös. Cannot... I found it! By accident. Joo. Tajunnut, että tuosta se piti kulkea. Herp derp! Onneksi sinä ei mennyt edes kauan. Paitsi että se menee ihan hemmetin kauan. Joo. No niin, justis. Moi! Ottakaa ramuihin ja... Ottakaa firraa!
aika turpa. Ei, whisky, no! Trans. Sitten jos ne näillä vuoroilla jo kuolee, niin taas ihan loistavasti käytetty trans, ei voi muuta sanoa. Katsotaan miten käy. Let's see what happens. Just wow. Siitä on kauan, kauan, ja miten se jatkuu kauan. Joku Mamban biisi taisi olla. Mamban biisi, mikähän nyt on kyseessä? Nyt ei hoksa. 800 damankeja jo tuoltakin. Voi että tää oli loistavasti käytetty tää whiskin tää trans. Aivan mahtava! Siis niinku... Kyllä siellä yksi jäi henki. Minähän käytän sitä transea, kun mulla se kertaa on. Mä nuketan tuon niin sairaan pahasti. Ei mulla siihen MP:t. No, ottaa kaksi vireä saakin. Älä tapa! Se ei varmaan olisi pyysin erittäin. En tiedä. Tulta munille niin jumalattomasti. Burn alive, motherfucker! Anna mennä whisky. You can do it. Ei kuulu, nonne. Ja... Solution! Minulla on ratkaisu kaikkeen! Fuck you all! Ja... Please. No niin, trunksikäpä nyt. Ottaa se pois. Joku Novan... Ainakin jos ei maan... Mikähän? Ei tule mieleen, ei tule mieleen. Mampaa kuunnellu... Viimeks? Level up! Ding! Sitten. Jäikö meille status-efekti? Status? Ei jäänyt. Okei, hyvä. Tarviiko hiilata? No, MP:tä ainakin tarvitaan. No, no tuossa on lähellä Moogle. Tent! Rest! Now! Rest now! Säästetään vähän se... Noita... Try what you call them. Ethereitä. Oh please! Encounter rate on niinku aivan uskomat. It's so amazing. I can feel it. The heroes don't run from fights. Leivät tarkistaa jo äkkiä nyt leipää kahteelle, koska se pysää kuosissa. Fenrir! Pistä niitä nyrkillä ahterille. Nyrkillä naamaan tai jotakin. Ramo! Steel kokeilla, jos säilyy hengissä. Sitten Fyra viimeistelee. Katsotaan miten käy. Kritiikkailu, oletettavasti. Ai helkkarit. Epic shit. Confuse protect ja shell, hurray! Mennään taas tarkistamaan. No. Equipmentit. Darra oppi jotain. Tuolla on vielä yksi. Joo. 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 Siellä oli jotain, mitä se jotain on. Hide, hide! Pistetään vaikka se. Sitten... Mitä se nää on? Pait protectinopit. Loudmouth. Sitä tarvitaan mageilla. Joo. Kill, I don't know. Auto potion. MP plus 10%. No joo. Joo, näillä mennään. Sitten, missä se oli se? Hehehe. Hyvä käyttää tuota strategiaa. Meniköhän mä nyt väärään suuntaan? Probably I did. Ei! No! Missä suunnassa se oli se kiven tikka? Moi.
Sinä olet yksin. Sinä kuolet. You die. Ää, normaali attack, Black Magic Furaa ja normaali attack. Ei tuota liikaa MP:tä kuitenkaan. Kyllä se whisky sen nukettaa kuolijaksi aika varmasti. Sillä on hyvä määrä damakea saa Firaalla tehtyä. Eiks okki? Ei! Goddammit. No. Missä se on? Ai, ability of yay. Oliko se sitä Stiltskinin kohdalta suoraan oikealle? Tänne näin. Missä hitto se on? Fuck. You again. You and your fat ass. I'm the bitch you forget. Welcome to the hood. Come on. Stolore, hyvä. Se kuoli siihen paikkaan. Että oliks se niinku täällä suunnalla? Joo, siinä se. Now, what happens? There is a hole. Sinne menee vielä kivi. No well, fuck! There is a hole. I don't know. Olokot. Minä en jaksa kiviä kerätä. Tulipahan testattua ainakin, että jos tulee vastaan, niin sitten käydään viemässä. Mutta en lehti, mä lähtiin kyllä lähettä, jos se tulee säkin taaempana sulla. I don't know. Päästään kahtoo sitä seuraavaa aluetta vihdoin ja viimein. No. Kylläpä leipä. Oi, että kyllä. Leipä. Kyllä näin, no. Siihen tarvii mitään muuta kuin ylähuulta, jos se on oikein hyvää leipää, niin. Counter, no come on. Kilit! Harry, kilit! Slow. Oi. Sup siihen päälle. No. Joo, myönnetään. Ihan hyvä. Come on. Kill it already. Mennään jo. Let's go. Matsa, älä kurni. Shut up. Mutta kun minä kurnin laikitornat. Oi, ding! Hirmuista dingailua nyt. Dingittelyä. Mutta ennen kuin mennään pidemmälle, niin Darja. Hell out of this. MP:tä. Ollaan sen verran lähellä, että ei tarvi. Muistaakseni ollaan sen verran lähellä. Well fuck. Tännepä. No, minä löysin kiven. Ei! No! Blarg. Pitääkö se käydä viemässä? Kai se pitää käydä viemässä! Kerkiä niinku kaksi askelta yhden askeleen ja puolikkaan siihen päälle ottaa ja taistelu. Mistä biisistä oli kyse? Häh?
Biisistä? Biisistä? Oliko biisistä kyse? Nyt minä en oikein ihan ole varma. Pitää. Kai se sitten pitää. Sitten pitää. Meidän pitää. We must. Thou must take the stone. This epic stone. And take it to the place. It is your destiny as a stone bearer. Or something. Bollocks. Joo, tehdään se. Sinne vaan. Saja expansion. Counter, yay. Marhastin teltan. Oi että, hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Come on. Kill it. Kill him. Fire! Burn their arses! Oh, ei. Damn it. Come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Kuinka kestäviä te olette oikeesti? Mulla on hirveän hopeta. Jee, laittaa kaikki mun kolme maagia niinku vihaseksi. Eikö jaa? Any day now. Joo joo. Please. Oh no. No no. Yksi kuoli, me ihan toto ainakin. Tää uudella sähkiksellä niin ei kuulu mistä puhuttiin ja perhana vietä, että se on muuten upea näköinen se sähkömitari. Sitä on vaan niinku kahto sillä, että ei hei levetti oikeesti. Aivan hemmetin hienon näköinen uusi skitta. So glorious, so nice. Ja niin nopeasti soiki, että mitä hitto. Ei voi muuta sanoa kuin, että hyvä ostos. Ability. Heale. Healing is a go. Nyt pitää ainakin laittaa pari eetteri. Kolme nähtävästi sitten jo. Mä näkken! Se on sitten tunti turppaanko 3-4 perisi erikkejä näinpä. Tunti turppa. Lätty lätisee ja niin pois päin. Tänne. Go! Mene! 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 Ei! Arg! I don't wanna grind, but this... Tai no, ehkä minä vähän haluan grindata. Noniin, time to nuke you. Summon Ramu. Fenrir. Turpaanen jaksa varastaa ja pyrjää ja sinne vaan. Mä näköjään jos pystynytkään varastaa, koska perseerkki. Is a go. Perseerkki activated. Tämähän kritikaali saattoi tappaa nämä yhdestä, vai oliks se... Eikö se oli ne sudet? No ei mitään, kyllä niitä tapetaan kuitenkin. Murhataan teitä oikein tosissaan. Stutis. Tuff! Sinne meni. Paljon helpompaa kuin nukettaa nuo hengiltä sun monella. Fast and easy, it's just the way I like it. Noni. Ja sitten suuntana mikä? Se oli Stiltskinin kohdalta sinne. Ei! Even more battles! Sano nyt vielä, että on viies kivi jossakin, niin sitten on sillä, että no vittu nipsu! You again! Joo, sinne vaan. Time to nuke your arses, goodbye. Au! Mitä? Soi vaikka pöytäkäjäreistä leftimykkä. Nappikuulokkeilla testasi, niin meni tatti tahmaseksi. No huija. En ihmettele, kun miettii sitä soundia ja sitä, että miten minkä näköinen se oli ja tuntunut sille kestisikin soittaa. Ei huono. Ei huono, ei ollenkaan. Die already! Oh, please, yes. Thank you, thank the Lord.
Tank the whiskey. Eipä kuule mitään, perkele. Sitten tänne. Pistä sinne kyviin sinne. Puttis. Something came out from the back. Please ole hyvä palakinto, koska mä en oo tätä ennemmin tehnyt aikaisemmin. Moonstone. Hetkinen. Moonstone on... Onks se mahdollisesti summon kivi? Se oli ylimpänä. Shell Beast Killer. Joo, ehkä se on sulle. For real. For fucking real. So much win! Yay! No, mennään väliin tallentaa. Ja pakko käydä kyllä... I need to take a leak. Käydä siellä, missä kuninkaakin käy mahdollisesti. Ainakin ne luulee, että ne käy yksinäisessä salamurhaajia siellä. Mutta siis tallentaa ja... Anacondaa vessanpöntölle tai niin poispäin. Vessassa, suomeksi. God fucking dammit, että oli loistava palakinto. Suosittelen kaikille, tehkää tuo, se on loistava. Jokaisen kannattaa siellä nyt käydä ennen kuin yhtään mitään muuta suunnittelee. Mutta joo, minä tuun ihan kohta takaisin. No niin. Joo, nyt ainakin lähti viimeiset kahvit. Se on ainakin varmistettu, confirmed. Tallensinko mä? Tallennetaan uudestaan. Mä huomannut, että tallensinko vaan en, niin tallennetaan uudestaan. Eikö ihan tallensin? No niin, hyvä. Onpahan ainakin tallennettu. Aina on varaa tallentaa. Magnetti... Joo, se oli hoidettu sinun kanssa. I want mail, kopo! Okei. Elikkä... Pitäisikö meidän mitään tenttiä käyttää ehkä? Eipä oikeesta. Ehkä me voidaan yks kuree käyttää. Hetkinen. Just the right button, boy. Noi. Sillä pääsee vähän pidemmälle. Oh no! Again. Muista aina. RPG:ssä tallentaa joka vitun varpaan välissä. Okei, that's new. Ihan hyvä. Ei huomaa, huono ollenkaan. Joo, Fenrir. Steel kokeillaan, koska me tehdään aika paljon damaakea meidän kolmella maagilla. Black Magic. Joo. Lähtee kuule tämä rikkaruoho, voi. Tuff. Paljonko? Tuo sentymys. Joo. Ihan jees. High potion. No. Riittäisikö hän tappamaan? Pitäis riittää. Eiku paljon, sillä on vähän reilu 3000 expaa, joten ei välttämättä riitä. Joo, ei riitä. No, whiskyhoiteli, anna palaa. Bioakehini oppii olemaan. Pitäisi joskus, kun muistaisi, niin katsoa, että paistaa tuo alkuperäinen liikennesäätöhässäkö video juttu, musavideo hässäli, niin että miten se menikään kokonaisuudessaan. Joo. Eikös joku mölli halunnut noita Moonstoneja joskus? Oliko se näin? Se saattaa olla, että joku mölli taisi haluta Moonstoneinkin. Onpahan kuitenkin nyt haettu, niin se on hyvä. Pitkään ja hartaasti sitä jouttiin sen eteen tekemään töitä, että se haettiin, mutta haettiinpa vihdoin viime. Digi. Oh, please. Rexi jää leveleisen sen jälkeen. Please. No ei siinä möltsi jää vielä enääkin jälkeen oikeesti. Holy fuck. Tulee olemaan hauskaa sitten jossakin vaiheessa. Koska se on niin älyttömän takana leveleensä jäleensä, että huhkuu. No joo, kokeilla. Hey! What did you do to my mage?
No! Ai niin, se on ne justiinsa ne friendly fightit, tai mitä onkaan. Justiinsa ne, just niin se saattaa joutua muistamaan ja käyttää. No hyvä, että on ainakin muutama nyt se. Sitten yksi varmaan. Mutta on kuitenkin. Die, motherfuckers. Die, motherfucker, die, motherfucker, die. Goddammit, kun whiskiltä. Meni mahdollisuus nyt heittää se fidea. Ja se haittaa. Kyllä ne kuolee näinkin. Noniin! Another one! Mahtavaa! Loistavasti kääntetyt Transit Counter tai joku semmonen. Ei hevää päivä! What the fuck? Vittu nipsu. Se on nipsuun syytä kaikki. Ei minä voinut tietää. Vittu varmaan tiesit, satanassas. Joo. No ei se mitään. Eikö täällä jotain? Hei. Kumpi suunta se on? Ihan sama, meillä on battle taas. Moi. Teihinkö se oli se Ramuhin Thunder? Ehkä semmonen ei. Aetherimme pitäis kuitenkin myöhemmin käyttää Darrellin kieltä. Tässä ei oo nyt. Steel vaikka. Summon ihana. Jäätä sinäkin Aetheri vaikka. Nyt tulta munille. Lähetä mulle postissa videot, niin editoi niihin ton counterin, et monesti meni transsi. Tanssit hukkaa. Ja mä voin jotakin muutakin kivoa heittää. Alkaa sit niinku editoimaan meikäläiselle. That's very, very tempting. Koska mä olen tämän huomannut itsessä, että mä jaksan niinku ottaa ja kuvata ihan jäätävän kasan videoita. Mutta mä en niinkään jaksa niitä aina alkaa editoimaan. Ja missä tämän huomaa, niin siinä, että esimerkiksi vaikka Skyrimia pelannut Jessen kanssa jo 60 tuntia vähän reilu. Montako videota sinne on tullut? 9. Se on alle 5 tuntia. Ja meillä on niinku 2 videota vielä lisää editoituna. Että joo, ja huomenna olisi tarkoitus pelata lisää. Että niitä meidän pitää tietysti ottaa ja porukalla niinku Jessen kanssa editoida ja miettiä, että mitkä kohdat jättää ja mitkä ei. Niin. Ahaa, sulla on päinvastainen ongelma just se. No that's neat. Koska no, Skyrim on yksi semmonen, missä niinku itsellä on Jessen kanssa. Koska me huomattiin, että vittu, meillä on just sama ongelma. Molemmat on niin saakelin patalaiskoja editoinnin suhteen, että ei. Nope. Yrittää, mutta se on niinku silloin tällöin, kunhan vaan jaksaa ja pystyy. Ja on joku semmonen, että haluaa yleensäkin niinku editoida, että jaksaa. That's the problem we have. Sitten löytyy niin monta muutakin semmoista sarjaa, mitä otetaan ja kuvaan. Valmiiksi asti ja sitten niitä, mitä on niinku tyyliin, niin ahoi. Mutta kylläpä sitten aina, kun siltä tuntuu, niin editoi niitä itse kassaan jotakin pääpelailuja tietenkin. Moron! Freaking moron! Hei, huomenta! Mitä mies? Heräilit justiinsa. No se on hyvä, että kerkisit tulla messiin. Hyvin tässä vielä. Fafysia nyt pelattu semmonen kohta ympäripyöriästi 4 tuntia itse asiassa. Oho, ei huono. Ja mitä? Taistelua taistelun jälkeen, eikä tuossa. Itekin otin nokos, että niinku aloitti. Joten tässähän tämä. Pelataan vielä useampi tunti. Melko varmasti. Pieni semmonen maratoni mennään eteenpäin, kun kerta on fiilis pelata jotakin, nauhoittaa jotakin samalla. Ja tyypit kysely, että milloin alat live-striimata. Mä että no hoidetaanpa 2 kärpästä yhdellä iskulla tästä näin. Ja nähä sitä hoitettu kahvin voimalla. Mutta joo, vielä palatakseni tuohon editointihässäkkään JVB, niin mä voisin päästä sinut sisälle siihen, että mitä kaikkia pelailuja mä olen ottanut ja kuvaillut. Niin kuin tavallaan varastoon tuonne valmiiksi. En tiedä milloin niitä alkaa julkaista, mutta sitten kun. Siellä on usein.
useampi peli valmiina oottamassa, mutta ensinnä kaikessa rauhassa hoitaa näitä edellisiä, mitä on, niin eteenpäin. Level up! Ding! Mutta ootappa, kun mä nyt hetki aikaa tässä päässä mietin samalla, kun liikkuu eteenpäin, että montako siellä niitä olisi. Siellä on 1, 2, 3... neljä... 5, 6... 6 tai 7 sarjaa tyyliin melkein jo alusta loppuasti valmiiksi kuvattuna. Että kyllä siellä videoita on tulossa heti, kun vaan on se tilanne, että pystyy alkamaan niitä myöskin lähettämään tänne. Mutta ei liikaa makiaa mahan täältä kuitenkaan, you know?